No Levillä on mulle kyllä iso merkitys, että me on pienestä asti, voi sanoa, että 90-luvulta asti, kun oli reilu 10-vuotias, niin käytiin paljon perheen kanssa täällä laskettelemassa viikonloppuisin ja harjoittelemassa, että tää on niinku toinen kotipiha mulle. Toki sitten kun ihan ammattilaisena urheilin, niin täällä treenattiin paljon maajoukkueen kanssa ja tietenkin 2004 ensimmäinen maailmankapin voitto Leviltä, niin onhan sillä suuri merkitys mun uralla ja mun urheilussa. Ja toki nyt tänä päivänä kierros lähtee ikään kuin alusta, että nyt meillä on jo toistakymmentä vuotta ollut oma mökki täällä ja sitten käydään lasten kanssa enenevissä määrin, kun lapset kasvaa, nyt on 2,5-vuotiaat kaksoset, niin johan täällä tekemistä riittää koko perheelle. Kyllä mulle nykyään Levin kohokohdat on se semmoinen rauhoittuminen omalla mökillä, että jotenkin mahtavaa tulla tunturiin, kun täällä on tosi niin kun paljon kaikkia aktiviteetteja, mitä voi tehdä, mutta yhtä lailla ollaan luonnon keskellä ja rauhassa ja ne kotiaskareet ja työasiat kyllä unohtuu. Niin. No mie itse tietenkin perinteisesti olen aina tykännyt laskemisesta Levillä, mutta myös murtsikkahiihdosta, että kyllä mulla on aina maastohiihtosukset mukana. Ja varsinkin keväällä pääsiäisenä monesti kavereiden kanssa meillä oli perinteinä kiertää tunturi hiihtämällä ja toki sinne muutama kahvi tai kaakaotauko mahtui matkalle. Ja lumikenkäilyä silloin tällöin keväisin varsinkin. Ja täällä on kyllä ihan mahtavia ruokapaikkoja, että kun ei aina jaksa mökillä itse tehdä ruokaa, niin löytyy kyllä joka lähtöön. Että perheen kanssa meillä on semmoinen perusviikonloppupäivä on semmoinen, että mennään aamulla mäkeen lasten kanssa, tuon vaikka Levilandiaan, South Pointille, ja sitten käydään juomassa kuumat kaakaot ja lounaalle joko mökille tai johonkin rinneravintolaan ja pieni lepohetki ja iltapäiväksi kylpylään. Että se on kyllä lapsille tosi mielekästä kans ja mieleistä se uiminen ja vedessä polskiminen, että siihenkin täällä on tosi mahtavat mahdollisuudet. Se on semmoinen aika perinteinen päivä, mitä lasten kanssa täällä tehdään ja semmoista aktiivista vapaa-aikaa me kyllä perheen kanssakin vietetään.